Tässä tulee Helmareitten joululahjavinkit. Kaikille teille, futis- ja helmarifaneille. Let's mennään. Tässä on Helmi, pöllö. Valitsin tämän, koska tämä on söpö. Ja mä antaisin tämän itselleni, että mä voisin antaa tämän mun siskon lapselle Robinille. No mä valitsin tämän Pipon, Suomen Pipon, koska se on lämmin ja tulee talvi ja toivottavasti tulee luminen ja kylmä talvi, niin sit se lämmittää päätä. Ja mä antaisin sen Tinnille. Joo, mä antaisin myös Tinnille. Koska Tinni tykkää kyllä pipoista ja olisi ehkä aika vaihtaa Pipoa. Tinnillä on tällä hetkellä kärppien Pipo, niin tarvis vähän vaihtaa. Kyllä, sopisi tämmönen sinivalkoinen Pipo paremmin päähän. Kyllä. Okei, mä valitsin tämän pelipaidan, koska tämä on hieno. Ja me halutaan antaa tämä jollekin meidän veskareista. Eli kivipaperisakset sitten veskojen kesken. Okei, kumpi voittaa? Mä oon Paula. Mä oon Anna. Anna Tamminen. No niin, ja sitten pukin pussista löytyy tämmönen heijastin. Ja se on nyt hyvä ainakin tämmöisillä säällä, kun ei ole lunta ja on vähän harmaata. Ja on tosi tärkeää ottaa heijastin päällä koko ajan, kun menee ulos. Ja tämä heijastin on, tässä on siis Suomen logo ja numero 10, niin me annettaisiin se meidän numero 10, eli Emmille. Mä valitsin tämän repun. Tämä on aika kätevä. Tähän saa hyvin pullon laitettua ja pallon. Eli kun menee potkimaan, niin saa kaikki mahdutettua reppuun kätevästi. Eli tämä reppu haluttaisiin antaa Eveliina Summaselle. Eveliina tuli just käytävällä myös vastaan muutama muovipussi kädessä, missä oli hänen omia tavaroitaan. Niin me ajateltiin, että se voi pistää ne sitten tähän reppuun ensi leirille, kun se repun saa. No niin, ja sitten seuraava meidän lahjavinkki olisi tämmöinen pallovyö, jolla tosiaan voi syötellä itsekseen ja potki itsekseen, eikä tarvi hakea aina palloa esimerkiksi maalista, että se tulee takaisin. Antti tykkää käydä potkimassa ja taisi oikeasti aika hyvä sille. Joo, annetaan se Addelle. Annetaan Addelle. Adde, se on sun. Tässä oli nyt nämä meidän joululahjavinkit. Toivottavasti tykkäsitte. Nämä ja kaikki muut Helmareiden fanituotteet löytyy Palloliiton verkkokaupasta. Hyvää joulun odotusta kaikille. Oi Suomi on!